äsken Aamarilivessä puhuin, niin käydään Afarakkiin tarkemmin läpi nytten. Tässä on analytikko Petri Kostowski, huomenta päivää. Huomenta päivää. Tänään tosiaan tuli Afarakin analyysi ulos, luettavissa maksutta, tässä on linkki meidän sivuille, sieltä pääsee lukemaan koko analyysin. Mietin, että voitaisiin lähteä purkaa tätä niin, että käydään ihan ekaksi läpi, mitä Afarak tekee. Joo. Sitten vähän markkinaa, missä se operoi, ja sitten siitä keskustellaan syvemmin tuosta analyysistä. Mutta ihan ekaksi niin, missä bisneksessä Afarak oikein on? Afarak on käytännössä kaivosbisneksessä ja sitten tässä jalostusbisneksessä. Yhtiö kaivaa tuolta kromimalmia pääsääntöisesti Etelä-Afrikassa ja Turkissa, jota sitten myydään ihan semmoisenaan, mutta sitten siitä myös jatkojalostetaan ferrokromin eri laatuja. Okay. Ja tässä on tärkeää huomioida, että ferrokromin laatuja on erilaisia, että se ei ole vain tämä yksi laatu. Joo, okei, eli sitten jalostaa sit monenlaista. Miten ilmeisesti yhtiöllä on ihan lyhyesti, miten tähän päivään on tultu, niin menneisyys konglomeraattina, niin joo, aikoinaan oli muun muassa, tai siis oli nimellä Ruukki Group, joka teki joo. Vähän laidasta laitaan. Oli useammassa bisneksessä mukana, mutta sitten päädettiin keskittyä tähän metallibisnekseen. Se muutos vei aika kauan, mutta nyt on ihan puhtaasti tämän kaivos- ja metallialan toimija. Okei, eli tällä alueella on keskitytty. Minkälaiset ajurit näillä metallimarkkinoilla on? Mihin kaikkeen näitä niin kuin käytetään, mitä nämä tuottaa? No siis yhtiöllä on kaksi segmenttiä, on tämä niin kuin erikoistuotteet ja sitten on nämä perustuotteet. Tämä erikoistuotteet, niin siinä on nämä asiakastoimialat on esimerkiksi ydinvoimaa ja ilmailuala ja autoteollisuus. Okay. Se on niiden selkeästi, että se kysyntä tulee sieltä, joten no. Ne alat on sitten se ajuri. Ja sitten on tämä vähän enemmän bulkkituote, mitä tuolta Etelä-Afrikasta valmistetaan. Niin silloin sitten se menee ruostumattoman teräksen valmistukseen, eli sitten sen kysyntä, mikä sitten taas ajaa rakentaminen ja nämä niin siinä on ne kaksi suurinta tekijää. Muistaakseni, nyt korjaa jos muistan väärin, analyysissä puhut, että noin jos maailman talous kasvaa 3-4%, niin tämä kokonaismarkkina kasvaa siis about sitä luokkaa. Joo, siinä on siis, sehän perustuu tuohon ruostumattoman teräksen kysyntään. Sehän on aina mennyt vähän niin kuin heilurilla BKT:hen suhteutettuna. Jos BKT kasvaa vauhdilla, niin sen kysyntä kasvaa vähän nopeammin. Ja aivan. Se on semmoinen niin kuin pieni vipu on siinä. Pieni vipu siihen. Sitten jos keskitytään itse yhtiöön, niin mulla ainakin heti ihan sijoittajan näkökulmastaan. Sijoittajathan monesti ehtii yhtiöitä, joilla on joku niin kuin pysyvä kilpailuetu tai vallihauta, mikä niin kuin takaa sen, että he pystyy pyytämään tuotteista korkeampia hintoja tai siirtää kustannusinflaatiota hintoihin, niin mikä Afarakilla on tämä kilpailuetu? No tässähän se olennaista on ymmärtää näiden kahden eri divisioonan niin kuin ero, eli tämä perustuote, mitä Etelä-Afrikassa tehdään, niin siinä se, jos sulla on kilpailuetu, niin se tulee kustannuspuolelta, eli se tulee sieltä tehokkuudesta. Se tuote on sinänsä niin kuin aika peruslaatu, että siellä ei sinänsä niin kuin ole sellaista kilpailuetua. Sulla on niin kuin helpompi monttu kaivaa kuin muilla. Helpompi monttu, joo, tai siis tehokkaampi, mutta sitten myös se pohjautuu siihen, miten ne esiintymät on siellä. Eli jos ne on helposti saavutettavissa ja esiintyy, on niin kuin isoja esiintymiä, niin se on niin kuin tehokkaampaa kuin sitten taas, jos ne on erittäin laajalle hajautunut ja joudutaan poraamaan satoja reikiä, että jostain osutaan oikeaan kohtaan. Niin se on se käytännössä se, mikä sen ratkaisee sen kannattavuuden. Mutta sitten tässä erikoistuotteissa, niin nämä on erittäin spesifejä nämä vaatimukset niille tuotteille. Okay. Eli ne alat on semmoisia, missä on korkeat vaatimukset. Jos mietitään vaikka ilmailu- ja autoteollisuutta, niin sinne sen tuotteen pitää olla sitä oikeaa tuotetta, jotta se on niin kuin, se käytetään kuitenkin kriittisissä osissa. Niin se perustuu siihen yhtiön osaamiseen jalostaa niitä oikeita, tai niin kuin niitä asiakkaiden vaatimia tuotteita. Ja se pohjautuu niin kuin tutkimukseen ja kehitykseen, missä sitten oikeastaan tämä markkina on erittäin, siellä on kaksi toimijaa. Afrakin lisäksi on yksi toinen toimija, aasialainen toimija, joka ei ole listattu yhtiö, niin siitä saa hyvin vähän tietoa, mutta siis se markkina on tosi pieni kuitenkin ja toimijoita ei ole paljon. Et siinä on niin kuin sinänsä helpompi markkina kilpailla. Okei, siinä mielessä. Mutta jos katsoo vaikka tätä EBIT-marginaalia, joka on kyllä kohonnut aika hyvin tuolla vuonna 2011, niin suosta, mutta ilmeisesti yhtiö on aika pitkään tappiollinen silti. Joo, on toi pysyvää etua ehkä vaikea saada silti. Joo, toi historia on ollut vähän mollivoittoinen, niin se oikeastaan hyvin heijastelee sitä, että yhtiö on aika pieni toimija.
Okay. Elikkä silloin kun katteet on aika pieniä, niin pelkästään konsernikulut on jo iso vaikuttaja tohon, että se niin kuin tuossa analyysissä yritin tuoda esiin, niin se olennaistavoloinnin kannalta on se, että yhtiö pääsisi niin kuin kestävästi voitolliseksi. Joo. Ja siihen niin kuin isoin ajuri olisi se, että saataisiin volyymeja kasvatettua. Elikkä... Aivan, eli onko yhtiö tavallaan tällä hetkellä vähän liian pieni siihen, mitä tekee? Sen pitäisi kasvaa isommaksi, jotta se saisi mittakaavetuja. Joo, ehdottomasti. Kyllä, se kasvu on se olennainen tässä, mitä pitää seurata. Ja aivan. Sen ansiosta se keissi on vähän niin kuin pidempi, että se ei välttämättä tule ihan niin kuin yhdellä tähtäimellä. Aivan. Voisi oikeastaan, nyt kun päästiin tuohon kasvuun, niin puhun hetken tästä strategiasta, miten saavuttaa tämä kriittinen massa yhtiölle ja sen jälkeen tästä niin kuin enemmän sijoituskeissinä. Mutta yhtiö esimerkiksi tavoittelee kasvua yrityskaupoin, niin onko tämä sun mielestä yhtiölle oikea strategia? Joo, ehdottomasti mun mielestä pitää saada selkeästi suuremmat volyymit ja se tulee sitä kautta, että tuolla Etelä-Afrikassa on hyvin yhtiöllä noita varantoja, mitä pitää saada sitten kaivettua tai saada sieltä maasta ja markkinoille. Siis yhtiöllä on ollut jo, tai yhtiö on pitkään kommunikoinut, että yritysostot on se, mitä tarkkaillaan. Kertoo ehkä siitä, että ei ole hyviä kohteita välttämättä ollut, kun ei ole vielä tullut, mikä on sinänsä hyvä, että jos miettii tuolla Etelä-Afrikan tilannehan oli tuossa talvella ja viime vuoden aikana oli erittäin haastava, että moni yhtiö meni rahoitusvaikeuksiin ja jopa konkursseja nähtiin, niin sieltä olisi varmasti löytynyt ostettavaa, mutta ei ilmeisesti tarpeeksi hyvää. Siinä on kuitenkin se teknologia on tosi kriittinen ja että sitten saadaan niitä kustannusetuja. Okei. Onko yhtiöllä valmiudet? Onko yhtiön tase sellaisessa kunnossa, että se voi toteuttaa näitä yrityskauppoja? Jos katsoo, että se on ollut tappiolla lähinnä viime vuonna, niin jotenkin intuitiivista sellainen olo, että ei olisi, mutta onko näin? Joo, kyllä yhtiöllä valmiudet on. Siis tässä ei kuitenkaan puhuta niin suurista kaupoista, että jos ostetaan lisää kapasiteettia. Kyllä mä näkisin, että yhtiöllä on hyvät valmiudet ostaa sitä tarvittavaa. Taisi olla jopa näitä analyysissä, että harvoin niin kuin vahvuuksia tällä hetkellä selkeä, että on tämä vahva tase, joka antaa niin liikkumavaraa tällä suunnalla vai? Joo, kyllä. Okei, okay. Että pelivaraa toteuttaa. Onko tämä riskinen strategia? Onko tämä myös sellainen, että tämä on oikeastaan ainoa tie, mitä Afrak voi kulkea, jotta se voi kasvaa isommaksi? Totta kai yritysostot on aina sinänsä riski siitä, jos ne tehdään huonosti, niin se on... Omistajan arvoa voidaan tuhota. Kyllä, mutta sen takia tässä on tärkeää se, että on konservatiivinen sen suhteen, mitä ostaa. Ja yhtiö ei ole selkeästi lähtenyt sen kanssa höntyilemään. Et sinänsä niin kuin uskon siihen, että siellä ymmärretään se että mikä siinä on niin kuin olennaista tekemään, mitkä sen määrittelee. Kuuma peruna suussa tämä ostaminen vielä. Miten jos mennään sijoituskeissinä, niin ensinnäkin onnittelut oli niin kuin bolssiin laittaa saman tien myy suositukseen. Seurantaan on tullut yhtiö, hyvin tämmöistä interesmäistä rohkeutta, mutta miksi myy suositus? No, meidän näkemyksen mukaan toi arvostus on korkea siihen nähden mitä ensinnäkin nyt ennustetaan tuloskehitystä ja sitten ylipäätään siihen mitä pääoma yhtiöstä tuottaa. Joo. Jos miettii tasearvostussa on selkeä preemio taseeseen nähden, mutta pääoman tuotto on ollut erittäin heikko ja nyt ei pystytä odottaa, että se nousisi selkeästi se pääoman tuotto. Aivan. Tuommoinen 25% preemio tasearvoon nähden vaatisi meidän näkemyksen mukaan selkeästi kaksi numeroisen oman pääoman tuoton. Ei ole näköpiirissä ihan hetkeen. Missä skenaariossa, tavallaan nyt on oletettu, että näin ei tule tapahtumaan, mutta missä skenaariossa Afrak voisi saavuttaa kaksi numeroisen oman pääoman tuoton? No, se vaatisi toki sen, että markkinahinnat nousisi selkeästi nykyisestä tasosta. Että edelleen, vaikka ne on noussut alkuvuodesta? Alkuvuodesta ne oli tosi korkealla, mutta tässä pitää huomata se, että kromimalmin hinta on erittäin volatiili. Se heiluu todella vahvasti. Aivan. Se oli alkuvuoden aikana parhaimmillaan $450 ja tuli jonnekin selkeästi alle 150. Se on todella volatiili ja se aiheuttaa erittäin suuria liikkeitä tulokseen. Ja se on niinku se, mikä sen mahdollistaisi, että se hinta olisi selkeästi korkeampi. Onko historiallisesti nämä hinnat on varmaan heilunut edes takaisin? Joo, kyllä, se on erittäin valitettavaa. Eli tavallaan meillä on yhtiö, joka on ehkä vähän liian pieni mittakaavassa vielä siihen, että se saavuttaisi optimaalista kannattavuutta. On toisaalta vahva tase, mutta sitten nämä tuotteiden hinnat heiluu näin. Eli varmaan myös näkyvyys on tosi heikko tähän firmaan. Tätä on myös vaikea varmaan niinku nähdä, että missä se voi olla vuoden päässä. No, ehdottomasti on näkyvyys on todella lyhyt.
Okei, eli siellä teillä kanssa siellä on niin sanotusti henkselit housuissa, että ei niinku panikoida, että tässä voi tulla iso swingeja suuntaan tai toiseen. Niin, totta kai aina valttia, aina valttia. Mutta sitten tuossa on myös se, pitää mainita, että se gramimalmin hintahan heiluu, mutta yhtiöllä on tavallaan, kun sillä on tämä vertikaalisesti integroitunut bisnesmalli, niin, se, niin. Se toisaalta kun se kaivaa, niin se voi myös sitä malmia, jos sen hinta on suotuisa yhtiölle, mutta se voi myös jalostaa sitten ferrokromia riippuen niiden hintoista. Tavallaan yhtiö pystyy niinku joustavasti liikkumaan, aivan. Ne voi optimoida sitä omaa myyntimiksiä, mikä sitten taas toisaalta analytikon näkökulmasta tuo lisähaasteita, koska sun pitää niin kuin pystyä lukemaan, mitä he myy. Aivan, että se ei tietysti etukäteen sitä kerro. Vielä tuosta oman pääoman tuotosta, se on tietysti tosi relevantti sijoittajalle pitkässä juoksussa, mutta jos on tavallaan on hirveän vahva tase, että on varmasti tosi pääoma-intensiivinen bisnes. Kyllä. Kaikki ne monttuineen, niin luulisi ainakin, että ilman varmaan voisi ottaa lisää velkaa sen parantaakseen tätä. Joo, se on ehdottomasti on vahva tällä hetkellä taseessa, että siinä mielessä, että ehdottomasti tarvitsisi lisää velkaa. Ja kuitenkin tämmöisessä pääomaintimisessa bisneksessä se velka pitää olla selkeästi, niin kuin, tai sitä pitää olla, jotta sä saat oman pääoman tuottamaan. Joo. Miten tukeeko tätä osinko millä tavalla tätä keissiä? Tässä on tärkeää huomata, että yhtiö jakaa pääoman palautusta. Aivan, eli ei sinänsä sijoittajan kannalta tärkeä, mutta ei ole osinkoa. Mutta yhtiö on kommunikoinut, että he keskittyy niin kuin siihen bisneksen kasvattamiseen. Ja. Sinänsä niin kuin osinko ei ole se pääajuri, mutta on myös jakanut sitä pääoman palautusta niinä vuosina, kun siihen on ollut edellytykset. Aivan. Eli kun on oltu päästy positiivisen tulokseen. Mutta en lyhyellä tähtäimen liikaa painottaisi sitä osinkoa. Mä uskon, että ne keskittyy siihen bisneksen kasvattamiseen nyt lähtökohtaisesti, jotta päästään sinne seuraavalle tasolle sitten. Eli tavallaan jos olisin osakkeenomistaja, niin mä fokusoituisin nyt liikevaihdon kasvuun ja että se saa lisää massaa tämä firma yksinkertaisesti. Joo, ja vielä tarkemmin siihen volyymien kasvuun, koska se liikevaihtohan heiluu niin vahvasti niiden hintojen mukaan. Tavallaan näköjään katsoa sieltä volyymien kautta sitä kasvua. Volyymien kautta, että keissiä. Miten ihan loppuhallun kysyy vielä, no myös suositus kertoo, että sä et tällä hetkellä näe osakkeen tuotto-odotusta hirveän suotuisana, mutta ennustatko kuitenkin kasvua tälle yhtiölle, vaan siis yhtiö lähtökohtaisesti kasvaa, mutta se ei vaan riitä? Joo, siis tästä vuodesta tulee selkeästi vahvempi kuin mitä aiemmat vuodet on ollut, mikä pohjautuu paljolti tuohon erittäin vahvaan ensimmäiseen kvartaaliin. Joo. Ja sitten ennustan volyymien kasvua tässä niin kuin muutaman vuoden tähtäimellä. Mikä on se meidän näkemys siihen yhtiön tähtää. Okei. Miten ihan loppuun vielä, niin tämä on vähän spekulatiivista, mutta yhtiön osake tuplasi 40 sentistä melkein euroa aika nopeasti, niin mitä sä luulet, että on tässä takana? Aikamoinen hinta heiluhtui siinä sanotusti. Heilahti vahvasti varmasti noiden markkinahintojen mukana ja sitten tuon vahvan Q1 mukana. Mikä sitten tietenkin nostatti odotuksia loppuvuodelle. Loppuvuodelle. Voiko tämän Q1 pohjalta niin sanoa, että yhtiön loppuvuosi menee yhtä hyvin? Onko näkyvyys niin pitkälle? No, siis nythän tiedetään jo Q2 hinnat, mitkä oli ihan eri tasolla kuin Q1 hinnat. Eletään jo Q3, tiedetään, että hinnat ei ole noussut, on vähän noussut sieltä pohjalta, mutta ei merkittävästi ole noussut. Ei ole lähelläkään Q1 tasoa. Siitä sitten. Voi miettiä, että sitä ei päästä enää sen samanlaiseen tasolle näillä näkymissä. Niin, ei ainakaan lyhyellä tähtäimellä ole näkyvissä. Okei. Jäädään siis jännittää. Tämä varmaan jännitystä tästä yhteydestä ei puutu ollenkaan. Tämä kuulostaa kyllä semmoiselta niin kuin ainakin viihdyttävältä, jos ei muuta. Niin, kyllä toi volatiliteetti tuo sitä tietynlaista jännitystä, mikä sitten tuo myös riski. Että se on olennaista huomioida, että on keskimääräistä selkeästi riskisempi osake. Toi pakko vielä sanoa, toi kiinnitti huomioon, kun luin eilen tätä analyysiä, että meillähän on se chartti, missä on erikseen tämä riskiarvioita, niin mä en ole ikinä nähnyt näin korkeat riskiä, kenenkään arvioidun muistaakseni, vaikka on kaikennäköisiä riskisiä yhtiöitä, mutta tässä ilmeisesti siis sijoittajan on hyvä tiedostaa, että riskit on todella korkeat. Joo, ehdottomasti, kyllä se täytyy huomioida. Joo, tuoksi se vahva tase mitään, niin kuin, rajaako se downsidea sun mielestä? Joo, siinä mielessä. Yhtiöhän on feirannut historiallisesti puolet BB:stä, tai BB on ollut 0,5 melkein. Että. Joo, totta kai se tuo turvaa, että ei niin kuin sinänsä ei ole sen osalta ei ole mitään pelkoa, että se ei kestäisi. Aivan, eli konkurssiin ei ehkä mennä, mutta siis volatiliteettiin tulee olemaan. Joo. Näin voisi sanoa. Hei, kiitos. Tosi hyviä vastauksia. Vähän venähti tämä keskustelu, mutta kyllä yhteydessä mielenkiintoakin löytyy. Niin käykää tosiaan lukea maksutanalyysi.interest.fi. Saa varmaan heittää Inderes kuvaus kysymyksiä sulle, ilman jos, muuta. Jos tulee jotain epäselvää tästä analyysistä. Yes. Kiitoksia. Kiitos.